Moikka, mä oon taas kerran kaikille. Mun nimi on Alex Pelaaja. Tällä kertaa kuvataan uutta videota. Ja pitkästä aikaa uutta videota kyllä kuukauden, siis viimeksi sitten tuli uusi video. Ja pitkästä aikaa jostain muussa pelissä kuin Hello Pelissä. Tällä kertaa pelataan Fortnitea 2 vuoteen. En oo pelannut mukana olla Fortnitea. Ja nyt sitten ajattelin, että kun Fortnite on tullut tää OG Seasonkin takas, niin mikä sen parempi kuin nyt vähän ottaa ehkä taukoa Hello Pelissä ja pelata nyt vähän väliin tätä. Ja koska mä en pelannut niin kuin ennen tätä Fortnitein OG Seasonin paluuta niin noin vuoteen, niin voin olla vähän ruostassa ja olenkin, joten älkää odottako mitään super gameplaytä, mutta katsotaan nyt miten tää onnistuu, toivottavasti saadaan hyvä matsi. Ja tänään mä ajattelin, pelataan myöskin ihan normaalisti vaan sooloa, ettei mitään se ihmeellisempää, joten mennään pelaamaan ja toivotaan, että tulee hyvä matsi ja saadaan tappoja ja ehkä jopa voitto. Katsotaan mitä tapahtuu, en tiedä. Mennään pelaamaan vaan ja katsomaan miten tää onnistuu. Mutta joo, eipä siinä sen kummempaa. No niin, ja nyt mä ajattelin, että mä voisin päätä ehkä tuonne Lucky Landingiin vaikka. Miksei, mennään sinne ja katsotaan mitä tää onnistuu ja toivottavasti saadaan hyvä matsi vaan. Eipä siinä muuta. Ja hyvät aseet ja niin. En mä tiedä mitä mä selitän, mutta joo. Katsotaan miten tää menee, tää peli. Toivotaan, että tää menee hyvin. Näet tulee ainakin yksi tyyppi tulee tonne. Joo. Miten tuo ei osunut mukaan tuohon tyyppiin nuo? Mun granaatit en tiedä. No se kuoli, se oli varmaan botti tai jotain, en tiedä. Ihan ok alku, vihreä taktikali ja tämmönen joku submasiinikarma, mikä tää on. En muista tämän nimeä, mutta joo. Heti alkuun yksi tappo, vaikka olikin botti varmaan, mutta joo. Osati Mine ja Viki saadaan heti sieltä täyteen, ihan hyvä juttu kyllä. Ja mä kuulisin jonkun tyypin joo. No, hän ei hirveän kauan halunnut lyödä. Oliko toi botti vai joku vaan huono pelaaja vaan? Come on, näin nopeasti jo 2 tappoa. Otetaan tuon merkitti nyt kantaa. Tuo on kiva pistoli, mutta nyt mä en ehkä ota sitä silti. Vaikka tykkäänkin ihan kivaa se. Eiku, miksi mä otin tän? Otan muuten ehkä jopa tän aseen, mä en tiedä miksi, mutta mä tykkään tästä aseesta jotenkin. Ja ehkä, vaikka se on tyhmää ehkä heittää medikitti pois, niin et saa aseen kantoon, niin kuitenkin mulla on shieldit kannossa ja se on mun mielestä ainakin tärkeintä. Kai, joo. Mennään vaikka tuonne Fatal Fietsille kohta katsomaan, että onko siellä ketään. Ja mä en tiedä.
Saatiin sinne haulikko. Kiva, parempi haulikko. Se on aina hyvä juttu. Miksi mä rakensin tuohon, mä en tiedä. Täällä kuuluu jossain ammuskelua. Aika vähän pelaajia itse asiassa enää jopa hengissä, koska peliä ei olisi mennyt paljon yhtään. Ei just pitää yksi niin kuin meillä siis. Ja vasta peli alkoi. Ainakin sitten tuntuu, että aika nopeasti pelaajat on kuollut, mutta joo. Eipä siitä sen enempää. Ja ihan kivat asetkin meillä on kannussa jo. Tälleen. Ihan hyvä tilanne kyllä, kun myöntää. Ja 2 tappoakin. Joo, ei se mitenkään hirveän paljon, mutta RPG otetaan se. Totta kai Rocket Launcher pitää aina ottaa. Siellä on joku tyyppi, ainakin siltä näytti. Joku täällä on joku tyyppi. No ei kai sitten, mutta ihan kun mä olisin nähnyt täällä jossain joku tyyppi. No, mielenkiintoista. Miksi mä näin hiljaa yhtäkkiä, en tiedä. Jos mietitte, mitä ihmettä mä selitän, niin älkää kuunnella, kun mä selitän jotain ihan omia nähdä. Mietin vaan tässä, miksi mä oon näin hiljaa, kun en mä koskaan hiljaa. Mutta joo. Ihan hyvin on mennyt tää peli kyllä tähän mennessä ainakin. Ihan hyvin matskuakin meillä on. Että joo. Kuuluu ammuskelua kyllä nyt. Joo, siellä rakennetaan. Pitäisikö meidänkin katsoa, saako... Oho, tappo. Kumpi on parempi, tämä vai toi liila roketin heitin? Mun mielestä ehkä tää jopa, vaikka en ole ihan varma kyllä. Mutta otetaan nyt se. Liila SMG, kiva. Nyt on kyllä aika hyvä kyllä, paitsi tää AR on vähän huono, mutta muuten kyllä hyvä. Me saatiin parempi AR hetikin. Ihan kivat lootit kyllä, ja meillä on niinku full materiaalit ja ammuksiakin ihan hyvin, joten aika hyvä tilanne. 3 tappoa, ihan hyvä. Ja nämä 29 pelaa hengissä, niin ihan hyvin menee kyllä, pakko sanoa. Ja muuten pitää tarjota siihen, kun mä sanoin, että meillä on nyt vuoteen, niin peli voi olla vähän ruostassa, niin se, että joo, mä oon nyt tällä sisään, kun tuli tää Fortnitein OG-mappi takas, niin oon pelannut, mutta en niinku sitä ennen mä en ollut pelannut niinku vuoteen, niin saman takia, että voin olla vähän ruostassa sen takia, että tätä seasonia enemmän kuin pelannut vuoteen. Mutta joo. Ollaan niinku alueella aika hyvin kyllä. Pelkää tuolla vuorolla joku tyyppi, joka snipaa, mutta toivottavasti ei. Ja mä mietin, että minne mä oon menossa. Mä menen tonne Riftyyn, niin päästäis vähän ehkä keskimmälle alueesta. Sillä. Olisi kyllä saada näitä minisieltä, ei kyllä enemmän kantoa. Nyt meillä on vain 1, niin se on vähän ehkä huono, mutta ei kai se mitä. Ai siellä on joku tyyppi. Kuoli. Oho, 4 tappoa. Aika ihan hyvin menee. Mutta toikin oli aika huono pelaaja, se ei niinku osu muu kertaakaan. Miten nämä pelaajat ei niinku rakentaa, mutta ne ei oikein osu.
Ei, sieltä tulee taas joku pelaaja. Kukas tämä sitten on? Kukas sinä olet? Nyt aika monta tyyppiä ampumaan, niin lähdetään riftillä pois täältä. Vaikka ei toi kyllä mikään pro-pelaa ollut, mutta niin kuin joku muukin ampumaan jostain, niin vähän kuumottaa. Enää 19 pelaajaa hengissä. Mielestäni ihan kivasti. Ihan hyvin kyllä menee tähän. Me ollaan ihan hyvin alueella nyt taas. Mutta ei mitään hätää tässä. Oho, 15 pelaajaa. Miten nämä pelaat kuolee näin nopeasti? Äsken oli joku 20, 19 mielessä. Nyt on enää 15. Aika nopeasti kuolee kyllä pelaajat täällä. Mutta sehän ei meitä haittaa, joku ampuu mua ja mistä hitosta hän ampuu ja kuka ampuu ja hän. Ai hän ei tykkää siitä, että minä ammun häntä ja... Mä en halua kuolla tälle pelaajalle ihan rehellisesti sanottuna. Kuoli. Mitä tämä pelaaja oikein yritti? Tiputtaa mut vai? No, jos sitä hän yritti, niin oli aika heikko yritys, mutta se on hänen asiassa. Vaikka mulla on ihan hyvin HP:tä, niin vedetään nyt tää tjuk-tjuki kuitenkin, niin saadaan täydet HP ja täydet siellä. Ja 5 tappoa, aika hyvä. Ihan hyvin kyllä on mennyt tää peli. Paremmin kuin olet. Mä ootan, että me päästään jollekin ehkä siellä 20 ja saadaan joku 3 tappoa ehkä, mutta on jo 5, mulla siellä ja ihan hyvin pitkälläkin olla päässyt. Siinä on 14 pelaajaa hengissä. Joten ihan hyvin menee joo. Ei voi moittia. Toivottavasti sama meno jatkuu loppupelikohde. Ja mä niin toivon kyllä, että kukaan ei tuu mun selkään, koska sitten mä kyllä oikeesti itken, jos joku tulee mun selkään ja tappaa, mutta se ei olisi kiva. Se ei olisi kovin mukavaa. Mä ymmärrän kyllä tyyppiä, mitä se teki, se yritti niinku haulikolla niinku rikkoa niin mun rakennukset, miksei riflillä niinku. Sekin oli vähän outoa. En tiedä, vähän outo pelaaja oli. Suppli tulee tähän ihan lähellä, mutta... Voisin mennä hakemaan, mutta kun sinne varmaan tulee joku 100 miljoonaa tyyppiä. Hei, täältä saa lisää minekanto. Kiva, pitäisikö ottaa sinne... No ehkä mä pidän kuitenkin taktikalla. Mä tykkään taktikalista. En tiedä. Vaikka pumppukin on tosi kiva, mutta ehkä mä nyt pidän taktikalla. Kuka? Mä niin tiesin, että nyt tulee joku hiton pelaaja. En mä voi tälle tytölle kuolla. Come on, hei. No niin, nyt joku muukin ampuu mua. Ehkä mä pidän vähän taukoa. Hitto. Olisi ollut kyllä niin vihainen, jos toi äijä olisi tappanut, mutta vitsi.
hän huomasi, mutta sitten joku muu huomasi, mutta en tiedä kuka. Miten mä en osu tohon tyyppiin? Come on, oikeesti. Miksi mä tein näin? Miksi mä tein näin? Mitä mä teen? Hyi, hai apua. Miksi mä teen näin? Mitä mä tein? Joku toinen tappoi sen, okei. No en mä halua, että joku ampuu kuitenkin jollain nipulla tai jostain. Tai jotain. Kuka on amputun tyyppi? Ei. Älä ammu. Älä please satuuta. En mä haluu. Apua! Kuka hemmetti? Kuka hitto mua ampuu? Nyt ei oo enää hauskaa. Please. Oikeesti tyypit, voitteko vähän rauhoittua? Voidaanko ottaa hetki niinku paussi? Hetken stoppi tälle hommalle, please. Voisitteko antaa mun hetken hiilota ehkä? Voisiko semmonen onnistua mitenkään, tyypit, please? Nää 5 pelaajaa mun hengissä. Mut vaan kyllä pelottaa, kun mulla ei oo niinku yhtään shieldia enää. Nyt täältä saatiin ainakin näitä. Täällä on vähän vedettyä houpeita lisää. Noi antoi kyllä ihan hyviä houpeita. Saatiin täydet houpeita. Mutta shieldi on kyllä nyt tosi huono homma, kun meillä ei ole ollenkaan niinku shieldia. Saatiin vigi. Pakko vetää tää nyt. Ei voi mitään. Vaikka olisi ehkä pitää voinut odottaa, että löytää niinku toisen vigin tai sitten minä, mutta nyt ei. Nyt ei voi. On niin, mä tiesin. Mä oon just sanonut, että on niinku ajankysymys, milloin joku tulee mun selkää ja tappaa mut, mutta minä huomasin. Ha. Siitä sait. Mitä yritit tulla mun selkään? Idiootti. Älkää tehkö noin oikeesti ihmiset. Toi ei oo hauskaa, kun tulee selkää. Se ei oo yhtään kivaa. Mua pelottaa koko ajan, että joku tulee mun selkää oikeesti. Enää 3 pelaajaa mun hengissä. Oh my god. Oh my god. Miksi mä hoen koko ajan? Mä en tiedä, mutta okei. Okay. Please. Nyt pitäis päästä jonnekin korkealle. Ainakin jos mulla on vähän suojaa. Täällä mulla ei oo kyllä yhtään suojaa, kun joku ampuu mut jollain nipulla jostain. Niin sitten mä kuolen. Mä ajattelin, no niin.
Oho minigani, tää on todella typerä idea, mutta tää on pakko silti ottaa. Joo, mä pysyn täällä nyt hetken. Please, tyypit, älkää tehkö mitään. On trappikin. Apua, tuolla on kyllä hirveä iso etu, kun se on tuolta-tyyppi. Ja tuolla kun tuolla on grappleri. Enää 2, no niin kiva. Mä oon tuota tyyppiä vastaan joka tuolla hirveessä high groundissa muhun verrattuna. Mä oon täällä tosi hauskaa. Joo, mä en kyllä enää itse asiassa voi voittaa käytännössä. Joo, GG, oli ihan hyvä peli. Mitä mä voin tuolle tehdä? Jos mä voittaisin tän, niin se olisi kyllä niin ihme. En mä tätä tuu voittaa, ei semmoista voi tapahtua. Mikä tää alue on? Mikä tää alue on? No come on. Hyvä peli oli, en mä voinut tossa lopussa oikeesti tehdä mitään. Hyvä peli. Ja no joo. Se oli ihan hyvä peli. Mut joo. Semmonen peli. Saatiin me joutu mitä on 7 tappoa. Aika hyvä. Kakkossia. Ei tossa oikein voinut tehdä mitään enää, mutta joo. Se oli hyvä peli ja se oli myöskin Alex pelaa täällä taas pitkästä aikaa. Ja me nähdään ensi videon parissa. Se olisi moikka!